Yo, what up kaikille, Sonova täällä, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on tosiaan Storytime-video, mutta ennen kuin mä hyppäätän videon aiheeseen, niin ottakaa ihmeessä mun somet haltuun, käykää heittää like mun viime video, linkki löytyy deskistä, painakaa sitä ilmoituskelloa, ja tilatkaa mun kanava, jos te ette ole vielä tilannut, silittäkää mun koiraa, ja ruokkikaa mun lemmikki papukaija, niin mä arvoin fidget spinnerin mun seuraavalla video. Ei, mutta tänään mä ajattelin tosiaan puhua siitä, kun mun YouTube-kanava uhattiin häkätä, mun kaikki videot uhattiin poistaa, mun kanava uhattiin poistaa, ja mikä parasta, mut doksa. Ja jos sä et tiedä, mitä doksaaminen tarkoittaa, niin mä voin vähän nyt selittää. Eli doksaaminen on sitä, kun sun kaikki henkilökohtaiset tiedot otetaan selville. Esimerkiksi puhelinnumero, osoite, kuppikoko, sun verityyppi tietenkin ja kaikki nämä tosi hyvät jutut. Ja paras juttu tässä on se, että sen jälkeen ne liikataan nettiin kaikkien nähtäväksi. Eli joo. Ja tää kaikki alkoi yhdestä helvetin YouTube-kommentista, mutta mä haluan spoilata tässä videon alusta tätä koko storia. Eli jos tää video on sun mielestä hyvä, heitä ihmeessä peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa 2 tykkäystä uusimpaan Instagram-kuvaan. Ja jos sulla on Instagramia, niin saat 2 tykkäystä uusimpaan Facebook-kuvaan. Ja jos sulla on Facebookia, niin mä en tiedä mitä sä teet, okei? Okay? Mä en tiedä missä luolassa oot asunut sun elämän, mut nyt on 2018. Ja jos sulla on maailman kuuleimpia appeja sun ylikalliissa älypuhelimessa, niin sä et ainakaan tuu istua mun ja mun gängin viereen, kun on ruokatunti, okei? Okay? Sulla ei ole mitään asiaa meidän pöytään. Tätä mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli tää tapahtui about 2,5 vuotta sitten. Mä olin just aloittanut tubettamisen. Mä olin ihan innoissaan. Mä olin silleen, että äiti, mä oon julkaissut 10 videoa mun kanavalle. Musta tulee tubettaja. Mä voin vihdoinkin olla niinku Ronnie Buck ja Lakko ja vittu vauhtimursu. Okei, okay, tää on tosi siistii. Mun mutsi oli vähän silleen, että vitu äpärä mene sinne kouluun. Tai ei sen tolleen niinku sanonut, mut mä huomasin sen ilmeestä. Et sitä vähän ärsytti se, että mä keskityin enemmän YouTube-videoihin kuin koulunkäyntiin. Mut anyways, mä olin tosi tarkka siitä, että mitä kommentteja mä sain mun videoihin. Aina kun mä sain kommentin, mä vastasin siihen, mä olin tosi innoissaan. Mä olin silleen, että jes, jengi tykkää mun videoista. Jos mä sain joku kommentti, että on tosi hyvä video, näit lisää Nova, niin meitsi oli ihan liekeis silleen, että no niin, okei, okay, tosi kova juttu, kiitti. Ja jos mä sain kommentin, että tää video oli paska, niin mä en vaan suuttunut pikkusen, okei. Okay. Mä vittu kilahdin. Mä olin silleen, että äijä, sun kanava on paskaa, sä oot paskaa, älä tuu vittuilee mulle. Okei, okay, nähdään pimeällä kuin, niin mä revin sun pään irti. Ei, mut mä oikeesti suutuin tosi paljon vihakommenteista. Ja tämmönen vinkki kaikille tubettajille, jotka on just yli aloittanut, että jos sä saat vihakommentteja, älä ikinä vastaa niihin. Se on sama asia, kun sä kaataisit bensaa liäkkeihin. Ne vihaajat just haluu sitä, ne haluu saada sun reaktion, ne haluu sulta huomioon. Et jos joku kommentoi sun videot, paska video tapa itses, niin älä uhkaa repii sen päätä irti. Sitten seuraava mitään hyvää. Mut anyway, tää kaikki alkoi sillä tavalla, että mä olin mun huoneessa, mä makasin mun sängyllä. Mä en muista tasatarkkaan mitä mä tein, mutta mä oon aika varma siitä, että mä vaan runkkasin ja mietin elämää, kunnes kuului tosi pelottava ääni. Bling. Okei, okay, se oli niinku ilmoitusääni kännykästä, okei? Okay? Eli mä sain ilmoituksen ja mä otin mun kännykän. Ja mä näin, että se ilmoitus tuli YouTubesta ja mun sydän rupes hakkaa kovempaa. Mun kädet alkoi tärisee, mun suu alkoi pikkusen kuivuu ja mä olin shokis, okei? Okay? Joten mä avasin YouTube-sovelluksen. Mä painoin siitä ilmoituskohdasta ja mä näin, että mä olin saanut kommentin, okei? Okay? Mut se ei ollut mikä tahansa kommentti. Siinä kommentissa luki: vitun liifikopi, vitun paskapää, tapa itses, kukaan ei kaipaa sua suomitubeen, kaikki olisi paremmin, jos sä olisit kuollut, miksi kopioit liifiä, vitun pelle. Tai jotain sinne päin. Ja kun mä luin sen kommentin ekan kerran, mä olin silleen, että mitä? Ja kun mä luin sen toisen kerran, mä olin silleen, että mitä? Ja kun mä luin sen kolmannen kerran, niin mä olin silleen, että oh hell no! Tää jäbä ei tiedä, kelle se aukoo päätä. Okei, okay, mä oon tubettaja. Mun on pakko tappaa se. Ei, mut mä suutuin tosi paljon. Joten mä kävin tsekkaa se jäbän kanavan, ja mä huomasin, että siellä oli tosi paljon Minecraft-videoita. Jotain perus Minecraft Let's Play with Pete420. Kyllä te tiedätte, perus Minecraft-kontenttia. Ja mä vastasin tälle jäbälle, että apua, Minecraft on, et hyökkää. Painu vittuun mun kommenteista. Ja tää äijä suuttu mulle tosi paljon. Se vastasi mulle, että sä et taida tietää, kuka mä oon. Sä et taida tietää, kelle sä oot sun päätä, okei? Okay? Sinulla pitäisi vähän pienempää ääntä, koska mä tuhoon sut. Ja mä olin vaan silleen, että joo, aivan varmasti, että sä et tuho ketään, okei? Okay? Sä tuhot vaan itse, sä teet itsestäs pellen, kun sä vaan koitat roustaa meitsiä täällä kommenteissa. Mut mua ei kiinnosta. Ja sä äijä oli mulle tälleen, että addaa mut Skypes, niin katsotaan sitten. Joten sä antoi se Skypen, mä addasin se Skypessä, ja se soitti mulle. Ja kun mä liityin siihen puheluun, niin siellä oli varmaan jotain 6 ihmistä, okei? Okay? Ja kaikki rupes niinku roustaamaan, ne oli silleen, että onks tää se Suomen liifi, no niin hehe, nyt me tuhotaan tää jäbä. Ja mä olin vaan vähän silleen, että oo, kuinka söpö, että sä kutsuit sun koko Minecraft-jengin paikalle. Ja ne vaan suuttuu, ne oli vaan silleen, että tykkäät sä sun YouTube-kanavasta. Ja mä olin silleen, että joo, on se ihan kiva. Ja sitten ne oli vaan silleen, että arvaa mitä, mä poistan sen. Ja mä rupesin nauraa ihan sairaasti, mä olin silleen, että joo. Että sä kuulostat semmoiselta jäbältä, joka jää vessanpönttöön jumiin, kun sä käyt paskalle. Et musta tuntuu, että sä et pysty häkkää mun kanavaa. Mut hei, mä luotan suhu, okei? Okay? Häkkää mun kanava, et varmaan uskalla. Sitten meni vähän aikaa.
aikaa. Me vaan jotain riideltiin siellä. Sitten ne poisti mut siitä puhelusta. Ja yllätys, yllätys, mun kanava ei häkätty. Yhtäkään video ei poistettu. Mun kanavalle ei käynyt yhtään mitään. Niin kuin mun kanava oli ihan turvassa, ketä ei tehnyt sille mitään. Ja mä olin vaan silleen, että okei. Että olipa taas ihan sairaan pelottavia häkkäreitä. Mut sitten ne soitti mulle uudestaan Skypessä. Mä menin siihen puheluun ja ne laittoi mulle doxin. Eli ne laittoi mulle semmoisen linkin, missä lukee vittu iso kasa mun tietoja. Mun faijan puhelinnumero, mun mutsin puhelinnumero, mun puhelinnumero, mun osoite, tyli koulu, mitä mä kävin. Niinku ihan helvetisti kaikkia tietoja musta. Ja ne kysyi, että onks nää oikeet tiedot? Ja sit mä menin ihan hiljaiseksi. Mä olin silleen, että no ei. Et ihan väärin meni, et ei noi todellakaan mun oikeet tiedot. Ja sit ne oli vaan mulle silleen, että arvaa mitä, fuckboy. Mä levitän nää tiedot nettiin. Mä olin vaan silleen, että ihan sama, levitä vaan, että ei noi tiedot oo aidot. Niinku, että ne meni ihan päin persettä. Paitsi tälleen ihan low-key meidän kesken, joka ikinen niistä tiedoista meni oikein. Ne sai jotenkin niinku kaiken selville musta. Ja joo, sen jälkeen ne laittoi mun doksin nettiin. Ja ne kirjoitti siihen jotain, että mekä tähän osoitteeseen ja hakatkaa tää äijä tai jotain vastaavaa. Ja mua kuumotti ihan sairaasti, että meille tulee iso kasa tai kunno steroidia käyttäviä venäläisiä, ne tappaa mut ja vittu tekee kaikkea pahaa meille. Ja mua kuumotti tosi paljon, mä olin vaan silleen, että hei, tää ei oo enää hauskaa, okei? Okay? Tää on tosi tyhmä leikki, lopettakaa. Ei, mutta mä sanoin niille, että toi on tosi fucked up ja että mä ilmoitat yli poliiseille. Ja sitten vaan nauran oli vaan silleen, että oi kuinka söpö, että ilmoita poliiseille, että ei meitä kiinnosta. Sitten meni vähän aikaa, ehkä jotain pari päivää, ja mä en kuulu niistä äijistä mitään, eikä meille onneksi tullut ketään steroidipumpattuu venäläistä tappaa mua tai mitään vastaavaa. Et se niinku periaatteessa jäi siihen, kunnes ne taas soitti mulle Skypessä ja ne sanoi, että arvaa mitä me tehdään tällä hetkellä. Ja sit mä olin vähän silleen, että en mä tiedä, pelaatte Minecraftia, runkkaatte toisiinne tai jotain, voisin kuvitella. Ja ne oli vaan silleen, että ei, me koitetaan löytää tämmösel password-botilla sun salasanaa. Ja tässä menee ehkä maks 2 päivää ja me saadaan se selville. Ja tiedätkö mitä sit tapahtuu? Me poistetaan sun paska kanava. Ja mä olin vaan silleen, että okei, pitäkää hauskaa. Mä toivotan teille paljon onnea. Toivottavasti saatte mun salasana selville, vitun pelle. Ja sit mä vaan riideltiin. Ja sit tapahtui yksi juttu. Eli mä juttelin yhdelle mun kaverille, joka teki silloin kanssa YouTube-videoita. Mä en ollut ikin nähnyt tätä jäbää, mut mua rupesi stressaa tosi paljon. Joten mä sanoin silleen, että hei, nää äijät doksas mut ja ne koittaa saada mun salasanaa selville. Ja mua oikeesti kuumottaa, että joku äijä tulee mun kämppään. Jengi saa tietää mun osoitteen, että mun mutsille ja mun faijalle soitetaan. Jotain ihan turhia puheluita tai että meitä aletaan uhkailee, että mun kanava poistetaan, että mun videot poistetaan, mitä mä teen. Ja sitten mun friendi oli vaan silleen, että mikä nimisiä jäbiä nää on. Sitten mä kerroin, ja yksi niistä äijistä oli sen isoproidi. Ja se oli vaan tälleen, että sori oikeesti ihan kauheesti, että mä juttelen mun isoproidille, että on tosi fucked up. Ja sit se meni juttelemaan sillä äijälle. Sitten ne äijät soitti mulle taas Skypessä. Ja tää mun friendi oli tavallaan ehkä kertonut pikkusen enemmän mun henkilökohtaisia asioita tälle äijälle, mun elämäntilanteesta muutenkin ja mitä kaikki oli tapahtunut lähiaikoina, koska silloin kun tää tapahtuu, niin oli käynyt 2 todella järkyttävää juttua mun elämässä, mistä mun friendi ties, ja mun friendi meni sit sanoa niille, että hei, kai te tajutte, että täällä äijällä on vitusti kaikki ongelmia, että voitteko jättää sen rauhaan. Ja ihan sairaan iso kiitos tälle jäbälle, että se puhui järkeä sen isoproidille. Sitten ne soitti mulle taas Skypessä, ja ne oli mulle silleen, että anteeksi ihan kauheasti, että oli tosi väärin, että me ollaan oikeasti pahoillamme, että me ei tiedetty näistä ja näistä jutuista, että sori ihan kauheasti. Ja meistä tuli itse asiassa kavereita sen jälkeen. Ja tää sai niinku tosi oudon käänteen, koska aluksi ne halusi poistaa mun kanavan, ne doksas mun tiedot nettiin. Ja sen jälkeen meistä tuli hyviä frendejä. Ja me vaan puhuttiin kaikkea, että joo, mihin kouluun me ollaan menossa. Ja mä olin silloin menossa Keravan Keudaan. Ja mä olin vaan silleen, että joo, mä oon menossa Keravan Keudaan. Ja se oli vaan silleen, että no fucking way, että onks sun nimi Niko Ekman? Ja mä olin vaan silleen, että joo, on. Ja sen jälkeen se oli vaan silleen, että äijä, sä tuut ole mun luokalla. Että herran jumala, että mitä helvettiä. Ja meistä tuli oikeesti tosi hyviä kavereita sen jälkeen. No nyt mä en oikeesti puhunut niille niinku vittu varmaan vuoteen. Koska mä en loppujen lopuksi mennyt sinne Keravan Keudaan tietyistä syistä. Mut joo, meistä tuli sen jälkeen aika hyviä frendejä ja ne poisti sen doksin netistä. Ja kaikki oli sen jälkeen ihan hyvin. Mut joo, tää oli tosiaan storytime siitä, kun mun kanava uhattiin poistaa, mun videot tuhattiin poistaa ja mun tiedot levitettiin nettiin. Ja sen jälkeen näistä äijistä tuli mun kavereita. Ja joo, en ois kyllä ikin uskonut, että tää juttu päättyy tällä tavalla, mut mikä vaan on mahdollista. Mut jos tää video on teidän mielestä hyvä, heittäkää ihmeessä peukut pystyyn. Ja ihan sairaisa kiitos siitä palautteesta, mitä mä oon saanut mun videoihin, te ootte oikeesti ihan mahtavia. 120K lähestyy kovaa vauhtia ja mä oon jotenkin vähän paniikissa sen suhteen. Mä tuun tekemään videon, mikä on ehkä pikkusen vakavampi. Tai mä haluan sanoa niinku vakavampi, koska jengi saa semmosen kuvan, että mä vittu itken siinä videolla ja puhun siitä, kun mun lemmikki orava kuoli, kun mä olin 4. Mut se tulee olemaan vähän vakavampi kummiskin. Kyllä te varmaan täytyy mitä mä tarkoitan. Mä en tiedä vielä milloin mä uppaan sen, mut mä ilmoitan siitä mun someissa. Joten ottakaa mun somet haltuun. Mut joo, se oli Nova ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!